ER-Saha is a sawmill located in Viitasaari, Finland, that specializes in both standard and tailor-made wood products. Advanced automation is an integral part of their production process. ER-Saha has invested more than 20 million euros over the past 4 years in new automation and technology, increasing both the capacity and the productivity of the factory. As part of their investment program, the company decided to build a new step feeder without the usual counterweight, and also to rebuild another one. The step feeders are used for lifting timber planks from one conveyor to the next. Energy is consumed while lifting the planks, and when the feeder comes back down to gather the next planks, braking energy is produced. By using a regenerative drive, this energy can be fed back to the network instead of wasting it on a brake resistor. Olen Antti Kyröläinen ja työskentelen kunnossapitopäällikkönä ER-Saha Oy:ssä. Verkkoa jarruttava taajuusmuuttaja valittiin sen takia, että päästiin eroon vastapainosta, jarruvastuksesta ja lisänä siinä tulee sitten energiansäästö sivussa. Vastapainon häviämisellä on suuri merkitys tuolle mekaaniselle kestävyydelle. Mekaniikka ei ole lähellekään niin kovilla, kun se ei ole niin repiivää se liike. Tällä mekaniikalla vastapainon poistamisella ollaan säästetty mekaanista kunnossapitotyötä ainakin satoja tunteja vuodessa. Jos ei käytettäisi verkkoon jarruttavaa taajuusmuuttajaa, niin silloin sinne pitäisi järjestää mitoittaa jarruvastus, joka vaatii oman tilan ja oman jäähdytyksen. Ja se on myös paloturvallisuusriski. Mä oon Petteri Karjalainen ABB:n kotimaan myyntiyksiköstä ja toimin täällä aluemyyntipäällikkönä. Ja tehtävänä on palvella erilaisia kone- ja laitevalmistaja-asiakkaita. Eli tässä sovelluksessa vastapainottomassa porrasannostimessa muodostuu hyvin paljon jarrutusenergiaa. Ja huolimatta siitä, että moottorin koko on kohtuullisen pieni, 15 kilowattia tässä tapauksessa, me ensimmäisen 4 kuukauden tarkastelujaksolla oltiin jarrutettu takaisin verkkoon päin noin 4,4 megawattia energiaa. Ja se on iso määrä, se moottorin koko huomioon. Ja se tarkoittaa noin semmoista vuoden-kahden takaisinmaksuaikaa verrattuna perinteiseen taajuusmuuttajan ratkaisuun. Verkkoa jarruttava taajuusmuuttaja ABB:ltä valittiin, koska muilla valmistajilla ei ole tarjota samanlaista. Meillä on odotuksia laitteiden toimittajille se, että heidän laitteensa toimii. Ja jos ongelmia tulee, niin vikoihin reagoidaan riittävän ripeästi. ABB on ollut vahva toimija alueella. Kokemukset porrasannostimesta olivat sen verran positiiviset, että päätimme hankkia myös toisen. With a smaller energy bill and drastically reduced downtime due to minimized wear and tear, ABB drives have been a smart and economically rewarding choice for ER-Saha.